Antone, Antone. Hälytys! Hälytys! Antone! Saatana ylös! Ylös, siellä on hälytys! Herra alikersantti. VMTL. Taitoon mua tahdottu ei, eikä masiin. Tällä selällä ei, eikä juoksuun. Näillä polvilla ei, mä oon huoltojoukkueessa. Vennet kangan kasarmintaan. Sitten Päivän rauketiin. ja mä silloin kaveri taistelee. Taitaa hakkaan polttopuita. VMTL, mä paskaduunit hoidan VMTL. Muodon perässä meen, tahti rauhallisee, ei oo kiire minnekään. VMTL, mä paskaduunit hoidan VMTL. Muodon perässä meen, tahti rauhallisee, ei oo kiire minnekään. Pitkaa, joudun tietämään, sanoo toiset. Olen vain tässäkään, ne ei tiedä, kuinka raskasta on vapautus taistelijalla sähyn. Pääsetkin pelaamaan, et saa, sitä en liioinkaan päivystäjä. Mua vaan kohentaa. Kaikki VMTL-henkilöt välittömästi päivystäjän pöydän eteen. Mulla on pysyvä